Moro! Seuraava Homein iso sunnuntai vanhalla Takomolla ja tilaisuudet jälleen kello 16 ja 18.30. Ensimmäisen tilaisuuden aikana meillä on lastenhoito alle 6-vuotiaille lapsille vanhan Takomon yläkerrassa. Ja 6-12-vuotiaat lapset pääsee ilmaiseksi Homein kustantamana Dudesen Parkkiin. Vanhemmat voi viedä lapset suoraan Dudesen Parkkiin ennen tilaisuutta. Ja vanhalta Takomolta otatte pienen ilmaislipukkeen, jolla voitte noutaa lapset veloituksetta pois. Nähdään sunnuntaina!